Tosiaan niin. Missä ollut ennen töissä? No, tuolla Valiolla mä oon 5 vuotta pyörinyt tuota. Niin justiinsa, joo. Niin Valiolla? Joo. Tuolla. Oliko se muuten aivan näin pakko kysyä, niin sinun auto tuossa mihin nää parkkerit on? Musta? Joo, musta. Musta Nissan, joo. Se on firma-auto. Firma-auto? Joo. Se on isäauto. Firma-auto? Näinhän se on nyt tuolla. Ja näin. Meillä olikin vain yksi pannukakka, jota mä laittoin ekstrasti sitä kermavahtoa siihen. Nauttikaa. No samalta lautaselta kuin tässä nyt sitten. No, niin, no. No jos se nyt sitten tuota tarvii. Joo, minun Nissanihan se on, että joo. Isän Nissani. Firma-autoja. Niitä on firma-auto.